Töttörö. Se on sitten keokatkö huolto. Rautavaaralla ollaan. Tuossa on 17 metriä minun kätkölle. Niin. Lähdetäänpäs kahtomaan. Tuli huoltopyyntö nimittäin. Väärään suuntaan, eli mennäpäs noin päin. Eli mennään tuonne ojaan toiselle puolelle jostakin. Onneksi on kuivat ojat. Tadää! Hyvä ensin kahtomassa, mikä siellä on vikaana. Ja no katoppas, kun kävi hyvää tuuri. Siellähän se on. Löyty heti. Geopolokuokki on sopivasti tullut, kun tässä on 150 ihmistä käynyt. Eli minipet-putkilla voi harmitus, kun tähän ei levy enneet logikirjoja, mutta katsotaanpas mikä on siinä vikaan. Joo, selvis. Eli ihan syrpiintynyt täyslogikirja, kylläkin kuiva, niin otetaanpas tähän jonkunlainen logipaperi. Mutta tosiaan meidän verkkokaapasta ei levy enää kääpäsiä logivihkoja tähän. Kätkötyyppi, ne pitää itse tehdä. Mutta eiköhän me jotain keksitä. Mulla on tämmöstä rullattavaa kosteuden kestävää logipaperia, niin minä tämmösen laitan tuonne purkkiin. Näin. Sitten tullut tämmönen kouru, niin tämä laitetaan sinne logipaperiksi. No niin, sinne mennään hyvästi. Korkki vaan kiinni sitten. No niin, otetaanpas tuossa taskuun tuo samainen logipaperi. Ja jos siellä sattuisi olemaan tuo PET-putkilo, niin sitten tämä isompi logivihko kanssa. Jostakin syystä nyt ei päivitä kepsi, ei sitten ollenkaan. Kuinka pitkälle kävelee, niin numerot ei muutu. Se on huono puoli näissä kännykkäkepsissä justiin, että tää tahtoo toisinaan helvetin huono. Tässä on muuten geopolokua ihan selvästi. Tuolla löytyy. Siinä. Katsotaas mikä täällä vika. Samaa vikaa. Täysin syrpiintynyt. Täyslogikirja. Kylläkin kuiva. Joten laitetaanpas. Siellä on. Ja korkkikin. Ja matka jatkuu. Tadää! Me tuolta otetaan tästä taskuun yksi paperi, joka lammiksi. Niin, 2-13 metriä, mutta Näinkö mä oot VR:n suuntaan? Mä näen.
Tadaa! Tielle asti näkyy. Minnekä se hävisi nyt? Tuossa. Siellä se on. Täällä on sama juttu, eli periaatteessa melko kuiva on tuota lokikirja, mutta jossakin välissä on kostunut ja syrpiintynyt tämmöiseksi. Ja täynnähän tämä on, että tuota laitetaanpas tähänkin uusi. No niin. Tadää. Sieltä korkki kiinni vielä. Kyllä passopi. Sieltä näkyy puntukki. Otetaan roskat poikki, ei jätetä luontoa. No niin, siinä on kolme kätköä. Siellä on kaksi kätköä. Tätä tietä eteenpäin. Eli tää on Liimatan taivaalla. Retkeilyreitti, 23 kilometriä muistelen. Menneen me tässä polkuja pitkin, mutta sitten on tämmösiä metsäautoteitä kanssa. Ja vain. Mun semmonen mielikuva, että tämä on koivupuussa tämä kätkö. Katsotaanpa, muistanko oikein. 5 vuotta sitten on tuonut tämän kätkön tänne. Ja sitten, että se on palakkeella eristysnaahalla vielä teipattu putki. Ja mikä se tuossa on? Sehän oli just koivussa ja valakeella nauhalla eristetty. Yes. Ja kahtokaa, 2 metriä näyttää kepsukka. Tarkoissa naatteissa. No, tämä ei ole ihan niin pahasti syrpiintynyt, mutta kyllä minä vaahan nyt nämä kätköt, kun tuota tiellä ollaan jaamassa. Että uutta putkeen. Noin, sitten noin ja tehdään tämmönen. Ja sitten vinkki taas kätköilijöille, jotka käyttää toisten kätköille ja no totta kai mikset omillakin, niin laittakaa aina nämä PET-putkilot pystyyn. Näin. Ei näin. Vaan aina näin pystyy. Vielä olisi yksi kätkö, mistä on huolta pyyntö, niin otettahan se vielä. Ja aina on tikapuut mukana, kun on kätköilemässä. Sitten on nämä puuhalaatikot. Otetaanpas tuo valmiiksi tuonne taskuun. Jaa, nyt kun se sanoo, että niinku tuonne päin. Okei, mennäänpä sinne päin. Tää on sitä seutua, että täällä on sitten kyykäärmeitä. Erittäin helppo tavata. On nimittäin useampi kätköilijä, jotka on ollut täällä kätköilemässä. Niin meinannut astua kyykäärmeen päälle. No niin, tässähän tämä. Ja tässä viimeisessä sama homma. Täyttynyt ja tommonen syrpiintynyt. Ei tämmösen ole kiva laittaa nimmaria. Vaan on hyvä keli. Hornetit lentää, lähes pilvetön taivas, lämmintä yli 20. Itikoita ei ole heinäkuun jälkeen tiellä ollut. Mä en tiedä minnekin ne hävisi. No niin. Jepuli, siinä oli 5 kätköä huolettiin ja huomenna huolan pari kätköä kanssa. Katsotaan, jos niistäkin saisi video tehtynä. Mutta tässä oli tämmönen extempore keokotken huoltovideo. Jos.
Perkelee! Vittu saatana.